Nyt ollaan baarissa, mitä tehdään? Ei mitään, kerro vitsi. Mitä Saku Koivulle pitää antaa palkinnoksi jääkiekon maailmanmestaruuden jälkeen? Rantatontti, koska Sakulla on jo 2 laituria. Mistä tietää olevansa liian lihava? Uimasta palatessaan Greenpeacen miehet heittävät takaisin veteen ja huutavat savete hales. Mitä yhteistä on kalalla ja vettä panilla? Molemmat pelkäävät koukkua. Miksi Brasilian jalkapallomaajoukkueen pukukoppiin ei kannata mennä pelin jälkeen? Koska siellä haisee paska. Jumala päätti pitää lomaa ja suunnitteli Pyhän Pietarin kanssa lomakohdetta. Pietari ehdotti Mars-planeettaa, mutta Jumala sanoi, että siellä on liian kylmä. Sitten Pietari ehdotti maata, mutta Jumala sanoi, olin siellä 2000 vuotta sitten, ja minulle sattui Marian kanssa lomaromanssi. Ne ihmiset puhuu siitä vieläkin. Mikä on feministien lempilaji yleisurheilukilpailuissa? Miesten seipään karsinta. Mitä Suomen hiihtourheilu tällä hetkellä eniten kaipaa? Uutta verta B-näytteisiin. Miksi turkulaiset lisäävät sipseihin suolaa? Koska pussissa lukee pane suolaa. Urheilija hörkkää puiston poikki. 2 vanhempaa naista katselee häntä kiinnostuneesti. Toinen sanoo, katsopa mikä profiili. Toinen katsoo ja toteaa, ei hullumpi.